Tervetuloa. Jos kuuntelet tätä juuri nyt, ehkä sydämesi on särkynyt. Ehkä heräät aamuisin siihen samaan ajatukseen. Ehkä menet nukkumaan toivoen, että kaikki olisi ollut vain pahaa unta. Ehkä pelkäät tulevaa. Ehkä et tiedä, miten selviät tästä. Ja juuri nyt haluan sinun tietävän yhden asian. Sinun ei tarvitse kantaa kaikkea tätä yksin. Juuri nyt sinun ei tarvitse ratkaista huomista. Riittää, että olet tässä hetkessä. Sulje silmäsi. Anna hengityksesi hidastua. Vedä rauhallinen hengitys sisään ja puhalla hitaasti ulos. Tunne, kuinka jokainen uloshengitys keventää hartioitasi hieman. Sinun ei tarvitse pakottaa itseäsi rauhoittumaan. Nyt riittää, että hengität. Huomaa nyt kaikki ne ajatukset, jotka pyörivät mielessäsi. Mitä jos jään yksin? Mitä jos en enää koskaan ole onnellinen? Mitä jos hän ei enää koskaan palaa? Mitä jos en selviä? Sinun ei tarvitse työntää näitä ajatuksia pois. Anna niiden olla kuin pilviä taivaalla. Ne saavat kulkea ohitsesi. Ajatus ei ole ennustus. Ajatus on vain ajatus. Huomaa nyt ahdistus kehossasi. Missä se tuntuu? Kurkussa, rinnassa, vatsassa, ehkä hartioissa. Vie kätesi lempeästi siihen kohtaan. Kuvittele hengittäväsi juuri siihen. Ei poistaaksesi tunnetta, vaan kertoaksesi itsellesi, minä olen tässä. En jätä itseäni yksin. Ehkä pelkäät hiljaisuutta, koska hiljaisuudessa kaipaus kuuluu kaikkein kovimmin. Ehkä pelkäät iltoja, viikonloppuja. Ehkä pelkäät sitä, että elämä ei enää koskaan tunnu samalta. Ja tiedätkö mitä? Sinun ei tarvitse tietää vielä, miltä elämä näyttää vuoden päästä. Sinun tarvitsee elää vain tämä yksi hengitys. Sitten seuraava. Ja sitten vielä yksi. Kuvittele nyt, että seisot pimeässä metsässä. On ilta. Et näe pitkälle eteesi ja siksi pelkäät. Mutta huomaat jotain. Sinun ei tarvitse nähdä koko polkua. Tarvitset vain sen verran valoa, että näet seuraavan askeleen. Ja juuri sen verran valoa sinulla on. Aina. Elämä ei pyydä sinua kulkemaan koko matkaa tänään, vain seuraavan askeleen.
Ehkä sydämesi huutaa hänen nimeään. Ehkä kaipaat hänen ääntään. Ehkä haluaisit lähettää vielä yhden viestin. Tai kuulla vielä kerran, kaikki järjestyy. Kaipaus kertoo siitä, että rakastit. Se ei tarkoita, ettet voisi joskus jälleen hymyillä. Kaipaus ei ole vihollinen. Se on rakkauden jälki. Ja ajan myötä sen terävin kipu pehmenee. Nyt kuvittele, että joku istuu vierelläsi. Lämmin, turvallinen läsnäolo. Ei sano mitään. Ei yritä korjata sinua. Hän vain istuu vierelläsi. Ja silloin huomaat, että et ole niin yksin kuin pelkäsit. Tuo turvallinen läsnäolo voi olla elämä. Jumala, universumi, rakkaus tai oma viisain, lempein puolesi. Se pysyy vierelläsi, vaikka kaikki muu muuttuisi. Toistan nyt hiljaa mielessäsi. Vaikka pelkään, olen turvassa juuri tässä hetkessä. Vaikka sydäntäni sattuu, hengitän yhä. Vaikka tulevaisuus on vielä avoin, voin luottaa siihen, että otan yhden päivän kerrallaan. Vaikka tunnen itseni yksinäiseksi, en ole hylännyt itseäni. Jokainen päivä vie minua hieman lähemmäs valoa. Tunnen nyt, kuinka hengitys kulkee kehosi läpi. Jokainen sisäänhengitys tuo hieman lisää voimaa. Jokainen uloshengitys vie mukanaan pienen osan pelosta. Ei kaikkea, vain sen verran, että jaksat taas hetken. Ja joskus hetkistä tulee tunteja, tunneista päiviä, päivistä viikkoja. Ja eräänä aamuna huomaat hengittäväsi hieman kevyemmin. Et siksi, että olisit unohtanut, vaan siksi, että sydämesi on alkanut parantua. Ennen kuin palaat tähän päivään, haluan sanoa sinulle jotain, jos kukaan muu ei ole sanonut sitä tänään. Sinä et ole heikko. Sinä et ole rikki. Sinä olet ihminen, joka yrittää selvitä suuresta menetyksestä. Ja se vaatii valtavasti rohkeutta. Ole itsellesi yhtä lempeä kuin olisit rakkaalle ystävälle. Sinun ei tarvitse kiirehtiä paranemistasi. Sinulla on lupa edetä juuri omassa tahdissasi. Vedä vielä yksi syvä hengitys. Ja puhalla hitaasti ulos. Liikuttele varovasti sormiasi.
liikuttele varpaitasi. Ja kun olet valmis, avaa silmäsi. Muista tämä. Sinun ei tarvitse nähdä koko tulevaisuutta, jotta voisit ottaa seuraavan askeleen. Ja juuri nyt se riittää.